Ja se on Teemu Dustmoversilta morjes, koska Kempin laulattaminen on niin hirmu mukavaa, niin sitä tehdään tälläkin kertoa, eli ei kun lähettää hitsoamaan. Pikkusen eteen nöö. Siellä on kaasupolkimen juuri paikattu. Sitten tuolla on tommonen pienempi, sekki on nyt paikattu. Seuraavana pitää ruveta sitten tekemään tätä reonnoa tieltä, eli siinä on pikkusen röysten päässyt iskemään. Täällä hyvin sormet vilikkuu täällä alapuolella. Eikö siitä reuna auki ja siihen sitten paikan tekkoon. Ja kyllä se koko ajan siitä kovennoo, että kyllä se kohta on ainakin jonnin verran vähempi ruosteinen. Ei 30. En tiedä, onko näitä edes yhtään ruosteetonta. Ei maha olla. Nyt ollaan tässä näiden ruostekorjausten pariin siirrytty vielä kovemmin. Ja sitä justiinsa pohjasta ajelin pois nuo jäämät, mitä oli niistä matoista. Niin seuraavaksi pitää sitten ottaa tuosta special cleaneria ja pyyhkiä sitten nuo loputtit tuosta pois. Ja sittenhän me ruvetaan täältä korjailemaan noita pikkuruostepaikkoja. Ei tosiaan ole mitään pahoa sinällään täällä, mutta otetaan nyt nuo tuolta pois. Ja tuollahan sitä takareunassa sitten on kanssa vähän se, mutta ei kun hinkutetaan ensin tuo puhtaaksi. Katsotaan sitten jatkoa. Totta, miten se siitä lähtee irtoamaan. Ja onneksi tässä meidän hommissa ei tarvitse varoa sitä, että tullaanko maalipintaan mitään, koska jos aina kun mä ostan E30, niin on varustautunut jo suoraan siihen, että auto purettaa aivan ossia maalattaa joka puolelta. Niin sinällään ei mitään väliä, että vaikka maalipinta näistä häviäisi. Mutta tällähän nuo hyvin lähtöä tuosta. Ei sitten tarvi myöhemmin noitua tätä ja ei ole maallauksen tiellä nämä. Noi, se ruppee sitä puhistumaan ja sitten ei kun sama homma vielä lopuille, niin siitähän se etenee. Ja nytpä on ne liimat sieltä puhistettu pois, eikä mä nyt monttoo minuut. Elikkä mulla on tuossa tinneriä ja ksyleeniä sekaasi, niin ainakin sillä lähti ihan hyvästi. Ei mitään, probleemaa. Muutama pikku kohta tuolla on vielä, mutta noopa ei häirihe vielä tässä vaiheessa. Ei kun sitten tuas rälläkellä ajamaan paikkoja pois ja sieltä kemppiä tulille, niin siitä se ruppee pikkuhiljaa kesää lähestymään. Sieltä olisi nyt rälläköitin nuo muutamat paikat auki ja sitten niihin jo sopivan kokoiset paikat valaammin. Ja seuraavaksi otetaan sitten, käännettää aato kyleille ja hitsättää nuo alapuolelta, koska nuo saamatto melko tymppätä hiio tasaiseksi tältä puolelle. Esimerkiksi tuokin kohta on ihan joka suuntaan mutkalla ja sitten muuten niin täältä on hirmu tymppää hiio sitten nuo. Ei muuta kuin auto kyleillä, kun se kerta grillissä on, niin helpotetaan pikkusen hommaa. Mutta hyvin kyllä lähti tuolla ksyleeni tinnerin sekoituksella pois nuo. Ei tuonnekaan jäänyt yhtään maton liimoja, niin on niin sanotusti puhaasta. Mutta sitten ei kun hommi. Ja nyt on taas kori kyljellänsä siinä, niin nyt ikävä kyllä joutuu tosiaan tästä ihan rinnan korkeudelta tai silmien tasolta hitsoamaan näitä, että ei tarvitse tuolla kököötteä huonossa asennossa. Vaikka se kuinka mukava tää olisi, niin joutuu nyt tekemään tällainen helpomman kautta, mutta ei maha mitään. Eli ei kun vaan nuo hitsate ja sitten pitää melkein tuo entinen pusla ottaa tuolta irti ja ei kun sitten ruostekorjaukset jatkuu. Ja nuo kun tuolta laitettiin umpeen, niin täällähän olikin pikku ullatuus, mutta ei siinä uusittaan siihen sen verran kun sitä tarvitsee. Ja
Alkuperäisestihän tässä on kaksi peltiä päällekkäin ja sen takiahan se on toki ruostunutkin, mutta nyt jatkossa siihen ei tuku yksi pelti uudestaan. Ja tosiaan sillä, että se tuo alkuperäinen muoto tuossa ihan pyssyy, että sitä ei sitten erottaisikaan, että siihen on korjauspelti tehty, mutta tosiaan siihen nyt ei tuu sitä kahta peltiä päällekkäin, mikä rupeisi ruostumaan, vaan siinä on sitten ihan yksi millinen pelti. Mutta ei siinä paikka tuohon ja sitten vaan kemppiliimoa levittämään. No niin, käännet tähän koria tuossa takaisin normaaliasentoon. Elikkä sehän ei oo sen kummasempi homma kuin tuolta pultti pois. Sitten otetaan ja pyöräytetään noin. No siinäpä se sitten on niin oikeinpäin ja taas jatkuu hommat mitä tältä puolen tehdään. Ja nyt voidaan vähän ruveta kahtelemaan näitä ostoksia. Eli tosiaan käytti silloin hakemassa tuo etupuskuri ja takapuskuri tuurista. Ja tosiaan tuossa on tuo yksi. Sitten käyttiin tuossa syksymällä hakemassa Joensuusta. Tuossa on toinen takapuskuri, tuossa on kiinnityspalakkikin paikallaan. Ja sitten tässä on semmoista osaa puutetta, että tosiaan tuosta on otettu tuo pakoputken reikä pois ja se on korvattu ihan suoralla pätkällä, niin se pitää vielä pallauttaa siihen muottoonsa. Mutta sitten taas tässä puskurissa vastaavasti niin tästä ajettu nämä piät pois. En tiedä minkä ihmeen takia, kenä kuuluisi olla tämmönen. Niin sitten tuohon taas pitää rakentaa tuommoiset piät, että tämä on vähän tämmöistä leikkaa liimaa, mutta nyt meillä on kuitenkin kaksi puskuri niin sanotusti aihiota, mistä ruveta tekemään. Mutta jänniä verityksiä ne porukka tekee. En tiedä mikä lie ollut idea sitten, että miksi on tuo pitänyt tuon reunan tuosta aihio. Tarina ei kerro. Ja sitten tosiaan toinen helema tuli uutena. Tuossa on kuskin puolelle uusi helema. Ja nyt sitten vielä vänkärin puolelle, jos tuossa viime yönä tilasi uuden. Ja onpahan sitten ne uutta, niin on varmasti istuvat, kun on entiset on vähän kärsineet. Mutta eiköhän me näille kaikille osille vielä käyttöä löydetä. Käytännössähän noitahan ruppaa jo kyllä olemaan noita osia ihan reilusti. Mutta tosiaan hyvin istuu tuo uusi helema, ei siinä mitään, ei harmita yhtään, että osti. Aika kalliita vaan sinällä on, kun 350 maksaa per heleman muovi uutena, mutta eipä siinä auta. Ja etuvilikutto Australiasta matkalla Suomeen. Niitä ei sen lähempää helpolla löytynä. Tai oikeastaan sanotaan, että kohtuuhinnalla löytyi Australiasta ja kumpikin niistäkin on ihan uusia. Eli on varmaan sitten siistit. Tästä pitää aukaista nuo sumuvalon paikat. Ne on joskus ollut ihan ummessa ja sitten niissä on ollut nuo ilmaputket jarruille, niin nyt sitten pitää ottaa ja aukaista nuo kokonaan, että siihen vielä jatkossa saa sumuvalottiin. Mutta on näissä iso nuo etuvilikun paikat, Jos katso, niin no on se pikkusen pienempi kuin sumuvalo, mutta on tuo tuplasti isompi kuin normi E30. Vaihän tässä tallin kohta ennen muuta mahu on noita M3-osia siellä tiellä. Mutta ei haetta, parempi näinpä, että niitä on. Tympeä, jos niitä ei olisi ja tarvitsisi. Ja tässähän sitä tosiaan tuota puuhastelua riittää. Millähän nämä lähtisi irti nämä vanhat tiivistemassat? Jos on jotakin hyvää vinkkiä, millä ottonen pois, niin jätä ihmeessä kommentti, että millä. Elikkä tosiaan luultavasti Evo on puskuri. Lipaalle on näköjään kiinnityksiä ollut tuolla ja lippahan meillä jo löytyy kanssa. Ei siinä toistaiseksi pitäville vie varastoon. Kevään mittaan ruveta kahtelemaan tätäkin kuntoonsa, mutta muutenhan tässä ei ole sanomista, että kunhan nämä massat saa pois ja sitten tuon vielä korjoita, oikeastaan tästä nyt lähtee vielä, kun on tämmöistä, jotta tuossa sumuvalon tilalla, niin tuokkihan lähtee pois. Nyt se on tuossa sunnuntai kävi semmonen homma, että kaasu on käytännössä loppu. Ei pystytä hitsoamaan, niin tää tuosta ottaa sitten toinen helema ja ruveta vähän oikaisemman, kun on pikku palaa lohennut tai kääntynyt tuolta, niin lämmitellä ja muotoillaan se takaisin oikeeseen muottoon. Elikkä tuosta on lohennut tuolla lailla tuo päätykiinnike. Otetaan pikkusen lämpöä ja
jäännellään se tuonne oikealle paikalle ja sitten tuossa jossain vaiheessa, kunhan minä saan sopivaa muoviliimaa hommattua, niin sitten liimataan se. Oi jotahan näitä nytten, niin tiedä vaikka joskus sitten tullaa tarve. Ja nyt käytännössä kunhan se jäähtyy, niin se jää siihen asentoon ja sitten kun ruvetaan korjaamaan muuten, niin sitten vaan otetaan tosiaan semmoista niin sanottua muoviliimaa ja pistetään nuo pysyvästi paikalleen, niin kyllä niistä vielä hyvät tulee. Niin ne vaan rupee nuo ruostehommatti olemaan ihan hyvällä mallilla, että vielä toiselle puolen pitää korjailla. Nyt on tuo kuljettajan puoli käytännössä valmis, että sieltä on ne ruosteet paikattu, niin ei kun tumps uppi meininkiä on vaan. Ja onneksi ei ollut pahaa, en tosiaan enää missään tapauksessa jaksas tehdä semmoista hommaa, mikä oli sen neliovisen kanssa. Se oli ottaa ihan hullua hitsata niin paljon siihen. Ei mulla riittäs motivaatio, ei lähellekään, koska tietää, että on parempiakin koreja olemassa, mutta silloin kun piti vaan saada auto ja se innostus oli kovaa, niin ei siinä muu auttanut kuin tehdä, mutta tosiaan nyt tietää sitten, että on näitä terveempiäkin, niin ei tarvi koettaa väkisin leipoon niistä. Mutta tämän kanssa jatketaan taas ensi viikon loppuna, pitää käydä tuossa viikolla kaasua hakemassa, niin päässyt hitsoumista jatkamaan ja muutamia lamelilaikkoja, että saa ajettua sitten saumoja tasaisemmaksi. Mutta kiitos kun katsoit videon ja tähän kommenttia, tykkää videosta, jos et vielä tilana kanavaa, niin pistää viimeistään nyt tilluun se. Myönnähän teidän kanssa taas ensi viikon loppuna. Se on morjes!